Moro! Tiedätkö mitä kaikkea dataa sun organisaatiosta löytyy? Meidän Solita White Hat-tietoturvapalvelu auttaa varmistamaan, mitä kaikkea tietoa teistä löytyy netistä. Joko tahallisesti tai tahattomasti. Palvelun avulla sä näet dokumentit, palvelimet, aliverkkotunnukset, haavoittuvuudet ja tietovuodot kätevästi yhdestä näkymästä. Ja ennen kaikkea, jos jokin niistä muuttuu. White Hat automatisoi tiedonkeruun, jolloin sulle jää aikaa päätöksentekoon ja analysointiin. Tärkeintä on, että pystyt reagoimaan nopeasti ja poistamaan tiedot ennen kuin ne leviävät laajemmin. Me Solitan ammattilaiset voidaan myös auttaa analysoinnissa ja riskien minimoimisessa. Eli White Hat-palvelun avulla me tarjotaan näkyvyys sun organisaation tietoihin. Tarvittaessa pystyt reagoimaan ennen kuin vahinko ehtii tapahtua.